Mä olin 4-vuotias. Mä menin, isoveli pelasi silloin Kopsissa ja mä menin niiden mukaan sitten pelailemaan. Että 5 vuotta vanhemmissa aloittelin jalkapallouraa, niin vähän oli isot paijat ja isompia poikia, mutta siellä mukana mentiin. No totta kai vanhemmat on ollut tosi tärkeitä, mutta ehkä mulla on ollut tosi hyviä valmentajia. Mulla on ollut Valakaria ja Juha Malista ja Jarmo Korhosta, mutta ehkä yksittäinen henkilö, joka mun jalkapallouraa on kaikkein eniten vaikuttanut, niin on Ojala Jykke, Kopsi-aikainen valmentaja, enemmän kuin valmentaja, että on hyvä ystävä ja ollut aina tukena, kun on tarvinnut. Et Jykke on semmoinen ollut mun uralla. Kyllä se on pakko sanoa tuo viime vuoden nousu. Mulla on muutama nousu liikaankin ja divaria aikaisemmin, mutta sai tehdä sen kotikaupungissa ja nauha kädessä. Ja oli se mun ura hieno hetki, kun sai sen palkinnon siinä nostaa Espoossa. No ehkä jalkapallosta, niin ehkä Kennaro Gattuso, mä voin sanoa, se on niinku sellainen pelaaja, joka tekee kaikkensa aina voitoa eteen ja siitä on yritetty ottaa mallia. Et ei ole niin kaunista aina, mutta kaikki tehdään se eteen, että oma joukkue voittaa, niin se on ollut mun esikuva sillä saralla. Ehkä Roy Keane on ollut toinen samanlainen. Tämä on pahaa tuolla. No jalkapallollisesti, jos ajatellaan, niin ehkä nyt päällimmäisenä unelma se, että sais pelata niin pitkään kuin itse haluaa, että se olisi päästä lähtisi, että haluaa lopettaa, että ei tarvitsisi niinku, jos jalat pysyisi niin tarpeeksi hyvässä kunnossa, että pystyisi pelata niin kauan kuin vaan itse tykkää. No tällä hetkellä mun elämään kuuluu aika paljon semmoista lapsenhoitoa, että mulla on pieni 4-kuukautinen tyttö, että kaikki vapaa-aika menee nyt sen hoidossa. Mahtavaa aikaa nyt. No ehkä se on semmoinen voittamisen halu ja ne ehkä mua aina ajanut muuralla eteenpäin, että aika periksi antamaton työtelijäs, mutta ehkä ne lähtee just sieltä, että haluaa niin kovasti voittaa. No toivottavasti se kuuluisi tähän lapsenhoitoon nyt. Kyllä mä haluan olla Miisalle niin hyvä isä kuin mahdollista. Se on yksi semmoinen tavoite nyt tällä hetkellä mun elämässä. Ei mitään erikoista, että aika kevyt lounas, että ei mitään hirveä kovaa mättöä. Se on, että nälkäinen koira juoksee pitemmälle, niin se on, että vähän siinä semmoista niin kuin käy peliä vähän päässä läpi ja tulevaa. Ja jos on oikein kova peli, niin sitten voi katsoa vähän Gattuso-pätkää YouTubesta, niin tulee semmoinen pieni agre päälle ja sitten se on ehkä siinä. No en mä keneltäkään mitään ehkä halua pois ottaa, että kyllä me tarvitaan niitä se on hyvä, että meillä on jokaisella omat ominaisuudet ja me tarvitaan niitä kaikkia. Ehkä voisi yhden päivän olla vähän ei nyt ehkä Henkan pituutta ottaisi, että en mä varmaan pystyisi pelata, kun se huimaisi niin, mutta joku tämmönen normaalikokoisen pituus, että saisi pelata yhden pelin tämmöisenä normaalikokoisen. No kyllä, mä haluan, että ne muistaa mut siitä, että mä olin mukana nostamassa KPV:tä liikaa.